Moi. Tänään Arston vuorossa on Scarface Arvin alun vuorolta 1983. Elokuvan budjetti oli 23,5 miljoonaa, tai sitten se oli 37 miljoonaa, otan nyt selvää, kumpi on oikein budjetti lukema. Nimittäin Wikipedia-sivustolla englanninkielisellä sivustolla lukee kaksi lukemaa, selvää. Mutta elokuvan ensi box office 66 miljoonaa aikaisin hyvin. Al Pacino oli itse asiassa ihan alusta asti elokuvan tuottaja Martin Bregmanin niin ainoa miesidea niin elokuvaa näyttelee Tony Montana. Kai siinä varmaan jotain muitakin nimiä kenties ollaan vähän niin harkittu, mutta mä en tiedä, ketä ne muut sitten on ollut. Ei mitään tietoa, mutta Al oli niin kuin se paras idea, koska Martin Bregman sanoi, että Alin kanssa oli niin helppo työskennellä ja Al oli muutenkin hänen lentuudestaan tuttu. Niin miksi mennään vaihtamaan? Mä oon ihan samaa mieltä, miksi vaihtais? Älä itse asiassa sanoi, että sen piti mennä tutustua siihen alkuperäiseen siis Scarface-elokuvan ennen kuin se rupesi niin kuin tätä elokuvaa tekemään. Ja älä sanoi, että se oli hyvin tyytyväinen itse asiassa, kun se meni katsomaan sen alkuperäisen, mitä se on koskaan aikaisemmin nähnyt. Koska se otti siitä alkuperäisestäkin elokuvasta niin kuin ideoita tähän uuteen versioon. Hieno homma. Näyttelijät, kuten esimerkiksi Stephen Bauer, sitten kaksi näyttelijää, esimerkiksi niin siis Michelle Pfeiffer ja Mary Elizabeth Mastrantonio, niin kaikki nojoutui itse asiassa menee koeluentoon tämän koeluennoissa. Ja Stephen Bauer oli ensimmäisenä siinä sillä lailla, että se vähän niin epäili, että ei mene nappiin, mutta sitten se onnistui sitten vakuuttaa elokuvan tuottajan ja tuottajat sanoivat, että sä oot niin kuin nyt sitten mäni. Ehkä sulla on toinen elokuvan mies päärooli elokuvassa. Ja sitten toi Michelle Pfeiffer, niin se joutui itse asiassa menee tällä lailla elokuvan tuottaja sanoi niin kuin tolle Michelle Pfeifferin agentille, että homma nyt tällä lailla, että jos Michelle suostuu maksamaan oman lentolippunsa ja tulee tapaamaan minua, niin asia on ok. Ja Michelle sitten totta kai hemmetin viekö teki sen tempauksen, että se lensi niin kuin tapaamaan Martin Bregmania. Ja se sai sitten koeluennon jälkeen sitten roolin siitä, kuten myös Mary Elizabeth Mastrantonio. Se joutui käymään ihan saman asian. Ja niille pidettiin noin pieni koeluento, ja se oli sitten siinä se pienen luennan jälkeen, ne sai niin molemmat naisnäyttelijät rooli tästä elokuvasta, hieno homma. Että nähtävästi ainoa, joka ei joutunut käymään missään koeluennossa, oli itse asiassa Al Pacino, mitä mä oon ymmärtänyt. Olen nähnyt tämän elokuvan lukemattomia kertoja, ja olisi varmaan sanonut yli 100 kertaa. Mutta mä en muista sitä ikään ensimmäistä kertaa ollenkaan, niin mä olin aika nuori silloin, kun mä näin ikään ensimmäisen kerran VHS-kasetilta. mä muistan kyllä sen ajan, kun tää tuli DVD:lle ja mä päätin sitten, että mä hommaan itselleen tähän kahden levyn erikoispainokseen ja mä niin tykästyin tästä elokuvasta loppupeleissä. Sitä oli niin mahtava kerran kaikkea, ja edelleen on mahtava. Mun mielestä kaikki aika on paras gangsterielokuva. Tämä on ykkönen, sitten tulee kummisetä, mafiaveljet, kasino. Sitten tulee tämä, Carlitos Way, haluaista oleva. Et siis, en mä vaan tiedä mikä tässä on, mutta siis, tää on niin loistava kerta kaikkea. Siis, tää elokuva meni niin nappiin Al Pacinon suorituksesta kolla ja voi. Et sellainen. Siellä tuli, oliko nyt 2005 vai 2006, siellä tuli Pleikari kakkoselle. Ja taisi olla varmaan sillä ensimmäisellä Xboxellakin tuli siis tää peli. Scarface, oliko se muistakin nimeltä The World Is Yours. Niin mä pelasin sen pelin läpi ja se oli itse asiassa todella hyvä. Tämä olisi mahtavaa, jos joku peliyhtiö päättäisi toteuttaa, että uusi sen kokonaan ihan, niin kuin sanotaan vaikka Pleikari Vitosen pelimoottorilla ja uuden Xboxin pelimoottorilla, niin se olisi ihan upea, kyllä aivan ehdottomasti. Sitten tietysti se
peli jatkuu sen siitä, mitä elokuva loppuu. Mutta ne, jotka ei ole ikinä pelannut sitä peliä, mä voin sanoa niin kuin näin, että elokuvan lopussa on totta kai siis Tony Montana kuolee, mutta pelin alussa, sehän niin kuin starttaa sen siitä, kun se Sosa lähettämään ne kolumbialaiset hyökkää sinne. Ja sinne Tony Montanan taloon, niin se yksi äijä hiipii sieltä Montanan takaa ja ampuu sen aulikolla. Niin sen pelissä sä pystyt kääntyy ennen kuin sä ampuu sut ja ampuu sen äijän kuolijaksi. Ja sit sen jälkeen pakenee sieltä talosta pois. Niin siinä pelissä käy sitten Tony Montana niin tehtävä on niin siis palata takaisin huipulle ja kostaa sitten Sosalle samalla. Että se on hienompaahan siinä elokuvassa olisi ollut paljon parempi se, että jos Al Pacino olisi itse puhunut sen pelissä Tony Montanan äänenä. Mutta mitä mä ymmärsin, niin sen pelissä käytettiin niin se joku siis jotain niin se, siis tyyppi, joka oli niin kuin opetellut puhumaan vähän niin kuin Tony Montanan, niin sen takia ei se nyt häiritsevä ollut, mutta mun mielestä niin kuin, siis Al Pacino olisiko saanut olla ehdottomasti äänenäyttelijä esimerkiksi, että kyllä. Tietysti Grand Theft Auto, mikä tämä nyt oli, Vice City, niin sehän myös niin kuin, pelin lopussa mentiin vähän niin kuin, tähän niin kuin Scarface-tyyliin nimittäin. Se oli mahtava kanssa. Niin kuin. Mutta se ei ehdottomasti se oikea Scarface-peli, niin, mikä tuli silloin, mitä mä sanoin 2006, niin se oli kyllä mun mielestä kaikkein aika paras kyllä niin kuin jäljitelmä tästä elokuvasta kyllä ehdottomasti. Vaikka niin kuin toi Vice City teki sen vähän aikaisemmin, joo. Mutta olisi aivan mahtavaa, kun joku peli nyt tekisi niin kuin tämän kyseisen pelin uusi. Miksei, että mä tykkäsin sen sitä, kun siinä oli todella hyvin niin kuin se tehty, niin kuin 80-luvun ympäristö. Aivan hienoksi kyllä, aivan hienoksi kylläkin. Ja kun sä pystyt niin periaatteessa elää sitä kunnon gangsterin elämää, että ostaa autoja ja sitten talo on paljon niin kuin, siis, hienoja tavaroita, esimerkiksi muistakin pienoja taisi olla ja sen semmoista. Mä en muista kaikkea, niin kuin, mitä kaikkea sinne pystyy ostelemaan, mutta siinä pystyy paljon ostamaan niin kuin yhtä sun toista, että sen mä muistan. Varsin, niin kuin mä valitsin autoja. Sitten muistan, että taisi pystyä ostamaan sen tiikerinkin jopa. Silloin, niin kuin mikä itse asiassa tässä elokuvassakin vilahtaa. Joo. Niin, palataan sitten elokuvaa takaisin. Elokuvasta tässä on sellainen kohtaus, että mä itse asiassa en tiennyt, joka ei ole käsikirjoitettu nimittäin. Siis kohtausossa Tony Montana ja sitten tämä Elvaira, niin ne istuu siinä Karillakissa, kun ne tulee pois sieltä, sieltä autoliikestä, kun Tony Montana ostaa sen Porschen itsellensä. Niin se kohtaus, kun istuu siellä Karillakissa ja sitten Tony Montana suutelee Elvairaa niin kuin, siis väkipakosta, niin kuin sinänsä sellainen, ihan väkisin tosta vaan, niin sitten se pistää sen Elvairaa hatun päin. Se ei ollut itse asiassa käsikirjoitettu ollenkaan. Ja mikä oli upeeta, oli niin se, että siis Michelle Pfeiffer pysyy roolissa, vaikka sitä rupesi niin naurattaa se, kun se Al Pacinon hahmo Tony Montana pistää sen naisten hatun päähän, se rupesi naurattaa kyllä siis Michelle Pfeiffer, mutta se pysyi niin kuin roolissa ja koko ajan niin se elokuvan ohjaaja ja se Brandon Palmer päätti, niin kuin, että tämä tuodaan mukaan elokuvaan, että tämä oli niin huvittava kohtaus. Ja mä en tiedä, että siis toi oli niin kuin siis tai ei ollut siis käsikirjoitettu. Mä en tiennyt tätä ollenkaan. Tällä aikaa, en tiennyt. Mutta nyt tiedän näinkin. Siis mikä vuosi nyt oli, kun mä ostin tän DVD:lle. Se oli siinä 2000-luvun alkupuolella, sen mä muistan. Niin, mä muistan, kun mä näin sen verisimmän kohtauksen tästä elokuvasta, niin kuin se missä Tony Montana ja sitten sen ystävä joutuu menemään sinne vessaan ja pistetään sinne vessan puolelle roikkuun ja sitten
oliko se kolumbialainen, kun se tulee sen moottorisahan kanssa, niin, niin tota, mä muistan, kun mä näin sen kohtauksen kerran, mä olin, hyi saamari, onko tässä mukaan tämmönen kohta, mä en muistanut ollenkaan, siis niistä ajoista, kun mä olin ekan kerran nähnyt, tämä joskaan se tullaan, että hyi hyvänen aika, se oli niin verinen kuolla ja voi, kun ne palottelivat ne kolumbialaisen Tony Montanan ystävän Angelin, voi jumaa kekka. Siis veri oikein roiskui moottorissa. Ne taisi näkään irrottaa sen Angelilta kädet irti, vai mitä se nyt oli, voi morjes. Iso. Uhu. Ja sitten tietysti se oli sekin nyt jonkun verran niin kuin verinen niin kuin se, kun sitten kun toi Montana juoksee sen. Se ääliön perä, joka tappoi sen ystävän Angelin, niin tota, se menee ampuu sitä suoraan keskelle otalohkoa. Josti niin kuin siihen sellainen, että ihmiset vielä näkee, oli, että joo, mutta ei se nyt mun mielestä ollut niin rää kuin moottorisahakohtaisessa. En mä en tiedä, mikä siinä sitten on, niin kuin se, että tota, toi moottorisahakohtaisessa piti tämä elokuva niin kuin kirjoittaa mukaan, mutta oli niin kuin siis tota, Oliver Stonein käsiala jo, että Oliver käytti aika hyvin minun mielikuvitustansa kyllä tuossa, että mitenkä niin kuin sinä huume niin kuin siis kuninkaat, niin miten ne niin kuin tappoi niin kuin siis noita muita kilpailijoita. Nähtävästi niin kuin revyillä kädet hieti moottorisalla niin näköjään. Alusta asti tota noin, niin tässä elokuvassa olisi pitänyt olla ohjaajana Sidney Lumet, mutta tota, Sidney Lumet jäi sitten pois ja sitten tota, tilalle tuli sitten nykyinen ohjaaja Brian De Palma. Mä en muista, mikä se syy oli, miksi sitten Lumet jäi pois, mutta tota, onneksi nyt Sidney Lumet ei ollut tullut ohjaamaan tätä elokuvaa, nimittäin tarvitsin miettiä, mutta sen sellainen, mä en ole varmaan ottanut nähdä yhtään Sidney Lumetin elokuvaa, en ole täysin varma. En ole ihan täysin varma, mutta mulla on vaan sellainen tunne, että mä en ole kyllä nähnyt, kun mä en ole perehtynyt sen äijän elokuvia ollenkaan. Että minkälainen tästä elokuvasta olisi siitä tullut, mä veikkaisin, että varmaan niin kuin, taas ollut varmaan niin kuin siis toiminnallinen leffa, mutta myös aika rauhallinenkin. Mulla on vähän sellainen tunne, että siis Brian De Palma teki tästä elokuvasta kyllä aivan järkyttävän loistavan kyllä ehdottomasti. Vaikka tässä nyt tietysti se toiminnan taso olisi voinut olla vähän suurempi, joo, mutta tota, kyllä mä tykkään tällaisesta, tai tästä elokuvasta tällaisena kuin te on. Tämä on aivan mahtava. Ja Oliver Stone muistaakseni otti tämän niin kuin käsikirjoittajan teon vastaan just sen takia, koska silloin oli jäänyt rahat vähin, silloin oli niin kuin, tona aikana siis, kun tätä elokuvaa tehtiin, niin silloin oli aika huonot oltavat, niin se otti niinku väkipakosta tämän elokuvan niinku käsikirjoitus tota, työn vastaan sitten ja päätti niin tota, hän tekasee tälle elokuvalle kunnon kässäri ja se on siinä. Niin. Ja mä en ole varma, pitääkö tämä nyt paikkaansa, mutta mä oon kuullut aikamoisen heiton niinku tuosta Oliver Stonein keikasta, niinku, että miten se sai niinku, siis tämän kässärin niinku idean tähän elokuvaan, niin kun nähtäisi se, että se oli tavannut oikeita kuninkaita nähtävästi. Mä en täysin varma, niin kun, onko tämä juttu oli niin hirveästi perään, mutta tota, näin mä nyt ainakin olen ymmärtänyt. Joo joo, no, aikamoinen näijä kylläkin joo. Tämän elokuvan siis tota, IMDb-sivuton trivia-osuuspolun mukaan tota, niin siellä lukee, että Steven Spielberg kävi ohjaamassa tästä elokuvasta pienen niin kuin siis nähtävästi kohtauksen. Nimittäin tota, elokuvan loppupuolella Brian De Palma pyysi Spielbergia ohjaamaan pienen kohtauksen tähän elokuvan loppupuolelle. Ja toi oli niin kuin aikamoinen yllätys kyllä. Steven Spielberg kävi ohjaamassa tätä leffaa pienen pätkän verran. No mikä siinä, mikä siinä. Mutta aika yllätys kyllä täytyy sanoa. Se oli varmaan se siinä loppupuolella se kohtaus, mikä Spielberg ohjasi, oli itse asiassa tota, niin kuin, vähän niin kuin low angle shot, jossa ne niin kuin, nämä kuubalaiset, ei kolumbialaiset, kun ne niin kuin hyökkäät ne tuonne Montanan rakennukseen, niin tota, kun ne tulee sinne, niin se on itse asiassa, tota, kun ne hyökkäät hirveän massilla sinne, tota, taisi olla varmaan sitä pääportista, niin tota,
Se oli itse asiassa Spielbergin ohjelma se kohtaus tähän elokuvaan, sillä sen verran niin Spielbergin vaadittiin niin tähän elokuvaan niin tulee pikkusen vähän auttamaan. Niin. Jos nyt ruvetaan katsomaan mun suosikkikohtausta elokuvasta, niin mun on pakko kyllä heittää nyt se Say hello to my little friend, se on niin paras kohtaus kerta kaikkiaan. Sitä varsinkin sen jälkeen, kun se jatkuu ja pikkusen, kun se Montana menee sitten ampuu niitä kolumbialaisia sit saman. Se on niin mahtava kohta. Tää äijä kuolee koko aika. Sitä varsinkin se, mikä on yllätynyt paljon, on se, kun ne ampuu sitä Montana, niin se vaan seisoo ja pyörii ja ottaa ne luoteen vastaan. Se on kyllä aivan mahtava. Sitten se yksi kusipää tulee ja hiipii sen takaa ja ampuu sitten haulikolla Montana suoraan sitten kuolijaksi. Sitten kun Montana tippuu sen korkealla sinne vesialtaaseen. Sitten se äijä kävelee ne viimeiset kävelyssä sitten portatalla se elokuva loppuu. Se murhaaja kävelee portatalla. No. Se niin kuin näytti niin kuin se Montana niin kuin niillä kolumbialaisilla, että ette pysty tappamaan mua ollenkaan. Mä oon niin kuin vähän niin kuin teräsmies tavallaan, että mä otan kaikki teidän luorit vastaan. Sitten se äijä tulee, näyttää se haulikon nokkaansa ja pummu saman tien kuin luo. Montana lentää ne vesialtaan se luori. Mutta toivottavasti niin kuin siinä tulevassa remakeissa, mikä tulee sitten, niin toivottavasti siinä ei tule mitään tämmöistä vastaavaa niin kuin sen sillä, että joutuu niin kuin karjaseen melkein sitten niin kuin siis screenille tämän olosan elokuvan teatterissa katsomassa tai omassa telkkarissa katsomassa joku DVD Blu-ray-levytyksen, että huutaa niin kuin perikille viekka, että mä harrasin tässä näkään ennen malta tekee tämän lopun ihan samalla kuin alkuperäisessä, se oli 83 vuoden elokuvassa. Mä alkuperäinen totta kai tehtiin 30-luvulla. Mä muistan ihan tarkkaan lukemaan, se oli 1930-luvulla se ikä alkuperäinen Scarface. Silloin. Mut toivottavasti ne ei tee samalla siinä remakeissa, että se päähahmo pitää kuolla. Meinaan, voi käyttää vähän niin kuin sitä maalaisjärkeäkin. Nimittäin siis tehdä ihan toisenlainen niin kuin loppu. Se voi vaikka haavoittua sen sillä ja jättää elokuva vaikka siihen sitten. Ja antaa niin katsomisen päätellä, että kuoliko se vai eikö henki hän. Nimittäin voi sitten myöhemmässä vaiheessa niin kuin tehdä jatko-osakin sille, jos tulee niin kuin periaatteessa tarvetta jatko-osalla. IMDb-sivusto Trivia-osapuolta löytyy itse asiassa huittava tieto nimittäin elokuvaohjaaja siis Brenda Palmasta. Brenda Palma piti alun perin mennä ohjelmaan Flashdance. Mutta kun se luki tänne elokuvan kässäriin, se jättäytyi pois koko ajan Flashdance elokuvaohjaajan työstä. Jaha. Että tällä lailla. Ohjaaja piti mennä ohjaa tanssielokuvaan, mutta tää elokuva vei niin voito loppupeleissä. Olla ja voi. Joo. Eikös ne melkein tule läsnä, kun samaan aikaan ulos elokuva teatteri Flashdance sekä tämä, vaan muistakaan mä nyt ihan oikee. 83 tuli Flashdance, kyllä. No joo. Yksi asia, mikä mun mielestä oli vähän kuin kuultua tässä elokuvassa, oli niin se, että Tony Montana piti mennä niinkin pitkälle, niin elokuvassa se piti niin kuin, vähän niin kuin olla se, joka niinku periaatteessa niinku haluaa määrätä sen pikkusiskun elämästä, mitä se saa tehdä ja mitä ei. Niinku loppupeleissä niinku se, että kun se meni, tämä Tony Montana, kun loppupuolella se meni tappaa parhaan ystävänsä Mannin, kun Mannihan meni salaa naimisiin Tony Montanan pikkusiskon kanssa. Montana sitten tietysti se on vihainen siinä olla, kun se tapaa Mannin. Niin se ampuu Mannin sitten saman tien. Ja sitten se määrää sitten on Montana määrää ne omat, niinku rosvonsa hakee se pikkusisko sieltä ja viemään sen hänen talonsa sitten. Ja morjens. Ja sitten muutenkin vähän niin tuli sellainen kuva, niin kuin, että se olisi ihan kuin se olisi rakastunut omaan pikkusiskoonsa. Weird, todella outoa. Oi morjens. Oho. Nimittäin siis
nyt herää Bakersille epäilen, niin kuin se, että oliko kenties niin kuin siis Alderstone niin kokaiinipölyissä perkeleviä, kun se kirjoitti niin kuin noin kohtauksia tähän elokuvaan. Niin tämä on kuullut vähän sellaista juttua, niin kuin, mitä Alderstone on myöntänyt, että se oli 80-luvun alussa kokaiinipölyissä jonkun verran. Nyt tämä elokuva ei olisi tarvinnut mitään tuommoista, ei todellakaan. Se, että Montana olisi vaikka niinku, siis tappanut niinku vastustajiaan, joo, mutta se, että se tappaa niinku parhaan ystävänsä ja sitten vielä loppupeleissä niin aiheuttaa oman pikkusiskonsa kuoleman itse asiassa. Mä muistelisin näin, että se pikkusisko, kun Tony Montana vie se omaan talonsa sitten, niin se pikkusiskohan tulee sinne sen Montana huoneeseen, missä Montana istuu siellä pöydän takana ja se vetää sitä kokaiinia, niin sitten se pikkusisko rupee sitten leikkii pyssyllä ja sitten vaan ampuu, yrittää ampua Tonia ja sitten jos mä muistan oikein, siellä tulee se yksi niistä kolumbialaista yllättäen ja tulee ja tappaa sen pikkusiskon. Ne. Että Tony Montana aiheuttaa siitä niin kuin sen koko tilanteen. Ja se on niin huvittava, kun Tony Montana niin pöllyy siinä loppupuolella, niin kun se rupee puhuu sille kuolelle pikkusiskolle ja saa vähän alo, missä järki? Äijä niin pöllyssä voi, morjes. Uhu. Että siis paljonkaan se on, kun siis sitä Oldest on vetänyt sitä kokaiinia naamaansa, se on 80-luvun alussa terveen. Se oli nähtävästi ohjaaja, ohjaaja loppupeleissä totta kai Oldest Onista tuli niin kuin sitten totta kai jo myöhemmin, mutta sehän niin kuin oli käsikirjoittanut myös. Tai mä en nyt ole ihan varma siinä sillä, että oliko Oldest ohjannut aikaisemminkin mitä ennen sitä Platoonia, mä en muista. Platoon on se kaikista tunnetuin Oliver Stonein teos, ja sitten tuli muutamia muita elokuvia siinä sitten sen jälkeen. Mut joo, Oliver Stone siis käsikirjoitti tämän elokuvan. Kokaiinipöllyissä, terve! Näin mä nyt olen ymmärtänyt. Itse asiassa mun täytyy sanoa, että mun mielestä yksi mahtavin kohtaus tässä leffassa siis on Al Pacino ja Steven Powerilla sen elokuvan alkupuolella, kun ne menee siellä linja-autossa sitten ne menee sinne karanteenipaikkaan, kun totta kai kun tulee siis ilman siis mitään passia, niin tulee siis maahan, niin joutuu menee karanteeniin. Ja nää kuupalaiset, jotka Fidel Castro lähetti silloin aikanaan Yhdysvaltoihin, niin ne tarvii pistää niin karanteeniin hetkeksi aikaa. Niin se oli huvittava, kun se sanoi se, että Tony Montana sanoi sille Manille, että niin, mitä sä sanoit niille? Manille sanoi, että mä sanoin niille se, mitä sinä käskit sanoa, että minä olen ollut puhtana pidossa. Se on niin mahtava saari, kun toi toi Montana katsoi sillä, että tää. Se sun piti olla parantalossa, eikä missään puhuttuna pidossa. Ois pitäis suuskin, ne ois voinut luosua hevosen. On mahtava kohtaus. Aina kun mä näin sen kohtaus, mä purskaltan naurua aina saan perkalla viekäytys. No niin mahtava. Varsinkin sen Al Pacinon hahmo, Tony Montanan ilme. Aivan mahtavaa. Se on hitos ääli, että Al Pacino ja Stephen Power ei työskennellyt tämän jälkeen missään muussa leffassa yhdessä. Ne olisi kyllä saanut kyllä ehdottomasti. Ei ainakaan mulla ole mitään sellaista tietoa noin ainakaan. Pääroolissa on siis Al Pacino, Stephen Power, Michelle Pfeiffer, Mary Elizabeth Mastrantonio, sitten on Robert Loggia, sitten on F. Mary Abraham, Paul Schneider on itse asiassa kaikille toiminnan elokuvaystäville tuttu, varsinkin Arnold Schwarzeneggerin raaka keikka elokuvassa, sehän on siinä sitten. Se on toinen niistä paiksista siinä elokuvassa, joo. Ja tässä elokuvassa on kyllä mun mielestä hyvä näyttelijäkari kyllä ehdottomasti. Hyvä, joo. Mutta ne olisi kyllä perheessä saanut myös, itse asiassa elokuvan käsikirjoittaja, siis Oliver Stone on saanut käsikirjoittaa tähän elokuvan kohtaus, jossa loppupelissä olisi käännynyt sen sillä lailla, että
tää olisi myös, tää Sosa olisi kuollut myös, eikä pelkästään niin kuin siis Al Pacinon hahmonsa Tony Montana. Että se oli se ärsyttävä, mikä mun ärsytti, oli niin kuin se, että se Sosa ei voi kuolla. Pelissä se kuolee, mutta ei elokuvassa. Mutta onneksi niin kuin myöhemmässä vaiheessa se voi niin kuin periaatteessa niin kuin näin niin kuin myös tämä tilanne voidaan korjata sitten totta kai, mutta mä en ole varma, onko toi Sosa mukana siinä remakeissä, paha sanoa. Toivottavasti olisi niin, että remakeissä voitaisiin niin kuin sitten samalla myös niin kuin tappaa elokuvan lopussa, tai sitten kenties remakein jatko-osassa sitten, paha sanoa. Mutta mä itse asiassa halusin, että Sosa olisi kuollut tässä elokuvassa niin kuin lopussa myös. Miksi se olisi ollut paljon parvi sinne sillä lailla, että samalla lailla kuin pelissä, niin kuin, mä en muista miten se peli loppuu, mutta se toi Tony Montana kohtaa niin kuin siis Sosan lopussa. Ja muistaakseni se tappoi sen siinä jo. Mulla on vähän niin kuin hämärän peitos toi pelin loppupuoli. Että se kaikista parhaiten mä niin kuin muistan jostain lopusta, se on elokuvan loppu, se kaikista parhaan kyllä että mikä muistaa kyllä. Ikuisesti kyllä joo. Mut joo, nyt tulee sitten mun tähtiarvio ja tää video täytyy pikkuhiljaa lopettaa, tää menee kohta 30 minuutin videoksi tätä rataa. mä annan täällä yhdet 5 tähteä, voisi heittää vielä plus toiset 5 sen perään, mutta ei voi. ei voi. mutta siis täydet 5 tähteä joo. Painakaa tykkäyksen pois, tykkäyksestä sitä arvostelusta, painakaa joku asioista tykkäyksestä katsojien. Ja pieni tieto, että mä olisin halunnut tehdä tästä aika pitkänkin videon, mutta mä en viiti tehdä liian pitkiä videoita, jotta teitä katsoja ei rupea kyllästä, että kuka helvetin pitkä tämä video oikein on. ruvetaan nyt sitten lopettelemaan. Mä olisin voinut puhua tästä niin kuin pitkään joo, mutta ei viiti tehdä liian pitkää videoa. Mut joo, tässä on mun arvostelujoukosta Scarface ja Karpinaamo ja nähdään sit perjantaina uusi marstun merkissä, joka on It 2. Ja ei mitään muuta. Sun moro.